Montako komppanien keräämillisiä aseilla voisi varustaa? No en tietenkään mielelläni sano ihan tarkkaa lukua, mutta kyllä näillä muutaman komppanian varustaisi. Mistä kipinä moiseen harrastukseen syntyy? No tämä on semmoinen kysymys, joka minulle esitetään hyvin usein ja itse olen sitä miettinyt sillä tavalla, että minähän olen tekniikasta kiinnostunut. Eli harrastan moottoripyöriä ja tota, niin muutenkin ammattinikin on konepuolen diplomi-insinööri tuotekehitystehtävissä ollut paljon. Ja sitten olen pienestä pitäen ollut kiinnostunut sotahistoriasta. Ja aseissahan nämä kaksi asiaa yhdistyy. Sillä on erittäin mielenkiintoisia rakenteita ja tekniikoita ja sitten ne liittyvät niin kuin sotahistoriaan. Olet keskittynyt lähinnä sotilasaseisiin. Häiritseekö sinua se, että ne on suunniteltu ihmisen eliminointiin? No minä pyrin sen ajatuksen niin kuin välttämään. Eli niin kuin äskeisessä vastauksessa sanoin, niin pyrin niin kuin ajattelemaan niitä teknisinä ja historiallisina, historiaan kuuluvina esineinä. Enkä halua oikeastaan ajatella sitä tappamista siinä. No nämä kaikki aseet ovat toimintakuntoisia. Niiden turvallisesta säilyttämisestä olet varmaankin huolehtinut. No kyllä, eli tuota, niin tila, jossa me ollaan nyt, niin on täysin maan alla ja tänne ei pääse kuin yhtä kautta panssarioven läpi ja hälytyslaitteet on tietenkin ja tuota, niin sitten myöskin keräilylupien saamisen edellytys on nykylain mukaan se, että nämä tilat pitää olla poliisin hyväksymät. No sinä olet vielä timmikuntoinen 50-vuotias mies. Mitä mittavalle kokoelmalle tapahtuu, kun et enää itse kykene siitä huolehtimaan? No, tämä on semmoinen kysymys, joka askarruttaa ja askarruttaa varmasti kaikkia asekeräilijöitä Suomessa. Meillä ei ole oikein tämmöistä menetelmää eikä lainsäädäntöä, jolla asekokoelman saisi helposti siirrettyä perillisille. Ja mulla on kaksi lasta, poika ja tyttö, ja heistä kumpikaan ei ole tästä kiinnostunut, että kyllä se valitettava tosiasia on, että luultavasti tämän kokoelman sitten perikunta jossain huutokaupassa myy. Eli tämä täydellinen kokonaisuus, tai ei tämä täydellinen ole, mutta kokonaisuus kuitenkin, niin se särkyy. Eli kyllä se valitettava asia on. Näin minä epäilen, että siinä käy. No vieläkö aiot kokoelmaasi kartoittaa? Äskenhän sinä väitit, että minä olen vielä timmikuntoinen 50-vuotias, niin kyllä minä vielä meinasin kokoelmaa kartoittaa.